Tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Olli Hokkanen, terve. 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 Sä juot kokista. Kyllä. Ajattelit vetästä tommosen 1,5 litraa tosta. Joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. No mitäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo harrastuksestakin. Että sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri. Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin kyllä se 1,5 litraa menee yhdessä illassa, että 3 tunnissakin. Mutta sä ilmeisesti urheilet, kun sä oot kumminkaan niinku ton lihavampi. No en niinku, uintia harrastan silloin tällöin, että... Ei toi mitään niinku ihmisen homma on kyllä. Vai onko? No sitä on sukulaiset sanonut, että ei se järkevää ole, että terveys ja hampaat siinä menevät, mutta ei ole vielä mennyt. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla se ei ole enää mitään? Ei, kyllä ne mustuu. Ne mustuu vaan? Juu. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että aika tälleen tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvin kupliin ja hiilihapot on niinku kohdallaan. Näin. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt, oot sä valmis? Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. Paikoillenne valmiin. Hep! Siinä. Siitä. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksin se pystynyt nielemään. Mutta tuliko sinulle yllätyksenä, että kokis on happopitoista? Ei vaan, kyllä tämä happopitoisuus tuli yllätyksenä, että kotona se ei näin hapokasta ole. Mutta täällä tehtaalla se sitten oli. Oot sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tämän? Kyllä, olen pystynyt, jos niin pullo on ollut pidempään auki ja on ollut lämpimämpää, niin kun kotona se seisoo pöydällä, niin kyllä on. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin. Olli Hokkanen, kiitos käynnistä. Uljas yritys. Joskus meillä käy täällä tehtaalla myös näin.